Pesoselle ja katsokaa mikä syöttö tulee tästä. Oi, mikä passi! Ja tyhjään pömpeliin pääsee Harri Pesonen työntämään kiekon. Ja tällä tavalla Armia näyttää, että hän tarjoilee. Ja tuossa se on helposi valtaa. Ja Suomi menee yksilön johtoon. Ja ohi ja saa välittömästi Sallisen kimppuunsa. Ja takaa tulee Rajala ja Vetolaate! Ja siellä lepää! Toni Rajala iskee kaatteen ollaan. Tämä loistava maalintekijä ja Suomi ottaa 2-8-23. Ottelun on toista erää jäljellä. Rajala ottaa valitillisen tässä turnauksessa. Ennen kaikkea Krukulaadin sekoilun seurauksena. Sallinen iskee kimppuun ja Rajalan terävä veto lähtee. Ja yllättää Henrik Haukelannin. Parhaimmalla kaudella Rajala on nyt Veisimäsarjassa 27 kihausta. Ja nyt kihahtaa Haukelannin sieltä takana. Ja kansa on haltikoissaan. Suomi on kuitenkin heti valmiina ja saman tien painaan sitten nämä Anttila. Ja tästähän kansa riemastuu, kun Anttila tarjoilee pensseli selälle. Ja pensseli painaa kiekon reppuun kolmatta kertaa. Mikä hyökkäys jälleen. 3.54 on ottelun toista erää jäljellä. Ja Marko Anttila, iso Marko tarjoilee sitten Björniselle. Ja numerot ovat jo 3-0. Ja Björninen maalin tekijänä. Björnisen tänään edes toinen maaottelu. Ja kaiken kaikkiaan vasta viides maajoukkueen maali. Ja Anttilalta loistopassi sinne. Noin se tulee paikoilleen. Ja siitä on ihana pistää sinne legendaariseen tyhjään pesään. Soku Pääskynen aikanaan tulee muuttomatkoilta. Sen kanssa toisessa tyhjää pesää. Samaa katsoo myöskin Rajala takaisin Rajalalle. Vilpulaisen neljö keskellä sitten Pesonen takaisin Rajalalle. Ja nopeasti toimii! Ja Armia paukuttaa hirmukodin. 2-2, kun tiedetään peliä vanhentua, kun Suomi painaa ylivoimalla hienon kuvion päätteeksi. Kiekko talteen ja mikä kuvio kerta kaikkiaan, mikä kuvio Suomen ylivoimakuvio. Siinä Rajala käyttää viivalle ja sieltä nopea jatko ja sitten lähtee Armia veto, vaikka pikkuisen on kiekko jopa poikittaa siinä, niin se jäädä Henrik Haukelannille mitään mahdollisuuksia ja Suomi karkaa. Kihal haakaa sen viivalle ja sieltä lähtee sitten Laavestaan veto ja Suomi pääsee vasta iskuun nopeasti. Laavestaan katkossa. Suomella kuitenkin hyökkäys edelleen käynnissä ja sitten tulee kiekko tuohon Freemanen. Freeman jättää ja loistava veto. Freeman jättää loistavasti siihen ja siellä lepää viides maali. Jere Sallinen painaa kiekon reppuun. Sallinen, joka ei ole mikään maalintekijä arvoturnauksessa ollut, mutta nyt lähtee Freemanin komeasta passista ja Sallinen lyö 5-0 ja kaveri on pelannut ja voittanut 3 arvokisamitalia. Sieltä oli Freemanilta hieno jättö ja Jere Sallisen tykki puhuu. Rajala tarjoilee siihenkin syötön ja näitähän Suomi tarvitsee ja näistä on hienoa iloita Jere Sallinen maalintekijänä. Are you listening? Damn.